asiassa tämän koko idean pienenlainen isä, eli Erkki laittoi mulle viestiä tuossa tammikuussa, että eikös tämmönen järjestetä täällä ja siitä sitten intoutuneena, kun puuterilunta oli silloin vielä, niin silloin Erkille sitten sanoin, että no järjestetään sitten. Ja uinnista sitten vielä sen verran, että nythän siellä on tosiaan aika kalseet olosuhteet, eli kenkiä, eli jotain jalkineita saa käyttää, hanskoja saa käyttää, pipoa saa käyttää ja ennen kaikkea uimapukua tai housuja pitää käyttää. Ollaan yritetty tuoda iloa tänne Keski-Uudenmaalle ja Järvenpäähän uusilla tapahtumilla ja nythän meidän tarkoitus on tietysti se, että tästä tapahtumasta tulisi sellainen uusi, ihan kummallinen Eukonkanto-tapahtuma. Kaikille uimareille sellaisia terveisiä, että lumi on kovaa. Ei kannata heti vetää hapoille tässä ylämäessä, nimittäin siellä on vielä paluumatkakin jäljellä. Eli vaikka tuolla taustalla nuo näyttää vähän tuollaisilta maaliviivalta, niin ei suinkaan. Sieltä pitää vielä uida takaisinkin päin, eli matka on edestakainen ja tässä on semmoinen vähän yli 20 metriä on tää matka, eli varautukaa siihen, että se on pitkä matka. Rasmus on valmis! Ei muuta kuin minä! Oli simmarit, sammarit, pummarit ja pipo, kun astelimme vierekkäin. Simmarit, dandada, sammarit, dandada, pummarit, dandada, rin ja pipo myös. Me olimme... Loistava tyyli! Hyvä Lotta! Nyt on helppo tulla takaisinpäin kuin alamäki. Aivan loistava! Se harmitti toisia tietenkin, mutta nauratti meitä vain. Ja ilta kun peittyi jo varjoihin suudelman Onko se hengissä vielä? Kerro vähän tuntemuksia. Vähän pyörittää toi pitkä matka. Oliko matka liian pitkä? Ei. Mä tuun vielä revanssia, jos joku vetää yhtä hyvää ajaa. Eli Johanna Tönruus, käsi ylös nyt! Kirsi Kostamo, käsi ylös nyt! Ja Anne Uotinen, käsi ylös nyt! Me olimme kauniita kumpikin ja me tiesimme myöskin sen. Kun iltaisin kiersimme korttelin käsi kädessä astellen. Se harmitti toisia tietenkin, mutta nauratti meitä vain. Sitten vielä kerran. Sivulan Erkki oli keskellä, Heikki Salmaa käsi ylös, jotta saadaan ajanottoon ja Risto Grön käsi ylös. Ootteko valmiina? Joo! Meinasin sanoa, että kädet ylös ja housut alas, mutta ei sanota. Sanotaan silleen, että paikoillanne valmiit nyt! Alkuun kiersin korttelin vaan. Onpas kiinnostavaa. Seuras kansa ikkunoista. Sain siis sympatiaa. Hurraa huudot sain. Painoin parastain. Faijas seuras vain. Niin kuin varjo aivan kannoilleen. Se oli viuhahdus. Käsi ylös nyt! Ja Santeri Jungman käsi ylös nyt! Onks teillä lanteet kunnossa? Heiluttakas vähän lanteita, kun teillä on selkeästi hyvä meininki. Hyvä. Selkeästi on lanteet on öljytty. Eli ootteko valmiit? Paikoillanne! Valmiit! Nyt! Se oli viuhahdus. Karmea öinen tosi viuhahdus. Nauranut en, se oli viuhahdus. Yössä vain paljastui juostessa hyly, kun mä viuhahdin. Hyvä! Loistavilla. Sami Levander käsi ylös. Juha Tönruus. Mika Saarinen. Nyt on miesten nimet selvillä ja nyt on selkeästi kovat piipussa. Varokaa se pohjaa liukas, ettette liukastu. Jos olette valmiit, niin ruvetaan lähtemään. Kantaan vielä pollarinsa. Vai niin, pollarin myös. Karkuun häntä pääsyten vain. Mietit, pohjalla ylös. Miten sä oot, onko se jo lämmentynyt, onko sulla vielä kylmä? Ei. Tuliko sulle missään vaiheessa kylmä siinä uinnin aikana? Tuli. Tuli kylmä? Ei tullut hiki? Ei.
tuolta pohjan tunturilta Laapin lasten laitumilta raatiritiralla, sieltä tuli halla. Mitä teki halla? Puhui metsät puhtahiksi, jääti järvet kantaviksi. Raatiritiralla, siitä teki halla.